Mä toivoisin, että nuorille paljon mahdollisuuksia ja erilaisia aktiviteetteja. Leirejä. Ja hyvä yhteishenki. Joo. Ja että meistäkin tulee joskus sinne isoja johtajia. Partio on hyvä yksin tämmöisenä, täällä on hauskaa ja kavereita. Mä tykkään, että partio on sellainen harrastus lapsille ja nuorille, että mahdollista partion kautta tutustua luontoon, liikkua ulkona ja tehdä kaikkea mukavaa yhdessä. Seikkailuja ja elämyksiä. Minä haluan partiolta elämyksiä ja luovaa toimintaa. Toivoisin, että partion liike ne tavallaan pysyisi samana, mutta kuitenkin sitten pysyisi ajassa mukana, ettei jämähtäisi semmoiseksi liikkeeksi, joka ei mene millään tavalla eteenpäin. Ainakin unohtumattomia kokemuksia ja uusia ystäviä ja kokemuksia, mitä missään muualla ei oikein voi kokea. Jotain kansainvälistä toimintaa ja lisää kavereita ja aivan mahtavaa johtajajuttuja. Mahtavia kisoja, mahtavia ihmisiä.